Oh my god, mitä se gynekologi on tosi sellainen pervo vanha mies. Oliks Elisa Malik? Joo, täällä. Tuus vaan tänne päin. Hei. Hello! Tänään puhutaan gynekologilla käymisestä. Ja koska mun seuraajat on aika nuoria, että on niinku 8-20-vuotiaita ja suurin osa on niinku just jotain 0-2-sia, niin mä ajattelen, että olisi hyvä tietää gynellä käymisestä. Ja sit on niin paljon ennakkoluuloja. Tää video on toteutettu yhteistyössä Mehiläisen kanssa, joka on siis terveyspalvelu. Ja mennään suoraan videoon ja katsotaan nyt ensin, mitä kaikkia niinku ennakkoluuloja tai mitä niinku ihminen ajattelee, kun menee ekan kerran gynelle. Onkohan mä nyt ihan oikeassa rakennuksessa? Okei, ihan hyvä, että mä tulin ajoissa, niin nyt mä ainakin kerkeen vähän rauhoittuu. Olisiko mä pitänyt shavea mun alapää? Ja niinku, onks mun alapää ihan normaali? Koska mitä jos se gynekologi näkee mun alapää ja sit säikähtää vaan? Oh my god, mitä jos se gynekologi on sillai tosi sellainen pervo vanha mies? Oliks Elisa Malik? Joo, täällä. Tuu vaan tänne päin. Hei. Moikka. Mä oon Vesa-Liina, tuu vaan tänne. Meillä on tää kättelykielto. Huh, toi näyttää ihan normaalilta lääkäriltä. Tuohon saat laittaa sitä. Joo. Siihen tavaraan. No niin, minkälaista asiaa sulla olisi? Jos ei ole aikaisemmin käynyt gynellä, niin on varmaan hirveästi ennakkoluuloa ja kaikki niinku jänniä ajatuksia, just niinku mitä siellä edes tehdään, miksi siellä pitää käydä ja millas siellä on, että onko se tosi awkward, kun sä oot kuitenkin niinku alapää sillai levällään ja sit joku lääkäri sörkkii siellä jollain. Käytännössä se on siis sillä, että sä menet sinne huoneeseen ja ihan ekaksi te juttelette gynekologin kanssa sun siitä asiasta, mitä sä haluut tai mitä varten sä oot niinku mennyt sinne. Ja välttämättä sulle ei edes tehdä sellaista tutkimusta, eli että sä menet sinne makaa ja sitten oot sillä harat auki, vaan toi juttu saattaa hoitua vaan ihan puhumallakin, mutta on myös sillä lailla, että saatetaan tehdä tutkimus. Eli miten sulla on mennyt sen Mirenan kanssa? Ihan hyvin, mulla on siis ollut koko ajan vuotoa, mutta ei ole siis ollut mitään vatsakipuja. Okei. Onko se ollut runsaasta vuotoa vai sellaista tiputtelua? No milloin sit pitää käydä gynellä, niin se on hyvä kysymys, koska mä aina jotenkin oletin, että pitää käydä alle 20-vuotiaana, mutta mä kävin ekan kerran viime vuonna, about 9 kuukautta sitten. Et sitä aikaisemmin mä en ollut niinku käynyt siellä sillä lailla, että mä makaasin ja haarat onkin ja tällainen. Mut siis yksi syy, miksi gynellä käydään, nuoret käy, niin on menkat. Että jos on kivuliaat menkat, niin silloin kannattaa käydä gynellä, niin gyne voi auttaa asiassa. Ja sitten toinen syy on ehkäisy. Ja siinäkin on sillä lailla, että sun ei välttämättä tarvii ihan gynekologilla käydä, jos sä haluat puhua ehkäisystä, että voi mennä ehkäisyneuvontaa. Mutta sitten on esimerkiksi, jos mennään asettaa kierukka, niin silloin pitää käydä niin kuin gynekologilla ja sitten sä niin kuin makaat siinä ja sillä lailla. Been there, done that. Sitten 25-vuotiaana mun muistaakseni on papakoe, eli jokainen saa kutsun sellaiseen. Eli jos sitä ennen sulla ei ole mitään menkkakipuja, mitään ongelmia ja niin kuin ei ole mitään ehkäisyjuttuja, niin sitten sä menet 50-vuotiaana. Siis 25-vuotiaana ja silloin sä saat niin kuin kutsun. Noin. Sitten tarvitsee ottaa jalat näin. Noin ja sitten sen käydä pitkälle ja tuu kuule vielä 10 senttiä alaspäin, työnnä itse siellä. Nyt sä oot just silleen, onks tyyny silleen, että sulla on joo, ihan mukava. Ihan koko siinä olla. Kukaan siinä nyt niin hirveesti haluaa olla, mutta se on mahdollisimman miellyttävä. Elikkä nyt mä nostan sit sinua ylöspäin. Joo. Gynellä käyminen saattaa olla oikeasti tosi epämiellyttävää, koska tietysti kun se on kuitenkin sillä tavalla, että joku random ihminen sörkkii sun alapäätä ja sit tulee sellainen fiilis, että onkohan mun alapää kummallinen, että näyttääkö se ihan normaalilta, haiseekö se ja olisiko pitänyt sheivata ja kaikkea tollaista, niin kelatkaa sitä, että gynekologi on siis lääkäri, joka on nähnyt kaiken näköisiä alapäitä niin kuin oikeasti. Se gynekologi, kellä mä kävin tuolla Mehiläisellä, sanoi just, mun muistaakseni sanoi, että se on ollut 20 vuotta gynenä tai lääkärinä.
ja on oikeasti nähnyt kaiken niin kuin oikeasti. Kelatkaa nyt, kun sä oot niin kuin lääkäri, niin kyllähän sä näet kaikennäköisiä potilaita. Eli lääkärit on ammattilaisia ja ne on oikeasti tosi mukavia, että ei siellä tuu mitään kiusallisia tilanteita. Tai sit sä vaan kuvittelet itse päässäsi, koska ne on kuitenkin niin kuin ammattilaisia. Ne tietää, mitä ne tekee ja ne on, se on niin kuin niiden työ. Sitten kans mehiläisellä on sillä lailla, että sä voit itse valita sun lääkärin. Eli jos sä haluut niin kuin käydä gynekologilla, niin heillä on erikseen sillä lailla, että no, nuorille naisille tarkoitettu gyne, niin sit sä voit itse asiassa valita netissä, tai siis varata ajan ja valita, kenet sä haluat sun gynekologiksi, ja sit siellä on jotain arvosteluit asiakkaita, millainen gynekologi on, niin se on siistiä mun mielestä, niin sit sun ei tarvii niinku jännittää sitä, että sieltä tulee joku ihan kummallinen lääkäri, vaan sä voit itse valita sen. Eihän mun tarvii katsoa mitään. Ei. Okay. Sun pitää olla ihan siellä vaan rentona. Ja kaikissa helpoitissa käy silleen, että sä laitat jalkoja vähän leveämmälle. Noin. Sitten mä laitan pikkasen öljyä tähän emättimen aukkoon. Noin. Ja sit mä rupeen kurkkaa sinne tämmöisellä täystimellä. Okei. Okay. Tarttuu se? Ei. Että tää tuntuu, voi tuntua vähän oudolta, mutta ei pitäisi sattua. Okei. Okay. Tuntuu jännältä. Kaikki näyttää ihan normaalit, mä kurkkaan. Joo, eli nyt näkyy kohdun napukka. Ja sieltä näkyy ne langat. Ne langat on semmoinen 1,5 senttiä sieltä. Ja pikkasen verisvuotoa, mutta ihan hirmuisen vähän sulla on sitä vuotoa. Okei. Mehiläisellä on myös snappi, että jos sulla on kysymyksiä, niin sinne voi laittaa kysymyksiä tulee. Ja se on siis luotettavaa, koska jos niin kuin, laittaa nettiin jotain, hei mulla on tällainen, että oh my god, onks tää normaali, että kuoleks mä, niin sit siellä saattaa niin kuin, normaalit ihmiset, jotka ei ole oikeasti lääkäreitä eikä tiedä asiasta mitään, niin vastaa kaiken näköisiä juttuja ja sit sä jotenkin kelaat, että oh my god, mä kuolen kohta, vaikka sulle ei tapahdu mitään. Niin kannattaa oikeasti lähettää tonne mehiläisen snappiin kysymyksiin. Sit heillä on myös sellainen sivusto kuin nuorinainen.fi. josta löytyy lisätietoja terveysaiheista, jotka luultavasti askarruttaa tosi moniin niin kuin nuoriin naisiin. Yksi hauska juttu mulla tuli mieleen tässä nettisivuituista, koska siis mä hankin niin kuin vähän aikaa sitten hormonikierukan, ja ennen kuin mä menin laittaa hormonikierukan, niin mä halusin tietää, että sattuuko se. Ja mä siis luin netistä, että joku tosi moni oli laittanut, että se sattuu enemmän kuin synnytys, ja mä olin ihan kauhuissani niin kuin oikeasti, kelatkaa, kun synnytyshän sattuu. Tai siis en ole kokenut sitä, mutta luultavasti sattuu aika paljon, niin sitten joku oli jo sillä lailla, että se sattuu enemmän kuin synnytys, se kierukan laittaminen. Joten mä olin ihan kauhuissaan, mutta oikeasti se ei sattunut. Se oli sellainen pikku nipaisu, että se ei oikeasti sattunut. Mutta sen takia on kiva, että on tuollaisia niinku nettisivustoja, missä niinku oikeasti kerrotaan totuus, eikä ole mitenkään niinku epävarmaa tietoa, vaan on niinku oikeasti faktapohjaisia tietoja. Mä kokeilen vielä sen kohdun siellä temättimen kautta. Ja kohtuhan on niin pieni, että mä en pysty tästä päältä sitä kokeilemaan. Niin sen takia mä kokeilen sen emättimen kautta. Eli mä laitan varovasti kaksi sormea sinne emättimeen. Ja tässä kanssa auttaa, että sä rentoutat niitä lantiopohjaliaksia, että sä laitat jalat mahdollisimman leveen. No just, joo, hyvä. Niin nyt mä kokeilen täältä sitten sitä kohtua. Mä joudun pikkasen kaiveleen. Laita kädet täältä. Joo, hyvä. Eli sun kohtu on ihan tässä. Tekeekö tää kipeä, no ei oikeastaan, tuntuu vaan jännä. Joo. Ja sit mä kokeilen munasarja-alueet täältä kanssa. Joo. Eli kaikki tuntuu ihan normaalilta. Ja tässä oli se perustutkimus, mikä on gynekologinen tutkimus. Että... Joo. Toivottavasti tämä video auttoi jotenkin teitä, jos teillä on ollut kauheasti ennakkoluuloja gynellä käymisestä. Ja siis se ei ole mitenkään, niinku, siitä on tehty niin iso juttu, että se on jotenkin kauheat, mutta ei se oikeasti ole yhtään kauheat. Se on sama asia, kun menisi tekemään joku verikoke, että ihan normaali lääkäri ja tosi mukava ja sitten kertoo just samalla, että mitä se tekee, että se ei vaan tunge sun sisälle kaikkia juttuja, vaan kertoo, että hei, nyt tapahtuu tällain. Ja mulla ei ole oikeastaan koskaan ollut mitenkään awkward gynellä käymisessä, että mun mielestä se on oikeastaan ihan normaali. Te voitte kertoa mielipiteen tästä videosta, eli tuossa infoboksissa on sellainen linkki. Ja siellä siis kysytään varmaan, että millainen tämä video oli, että oliko tämä hyödyllinen ja tollaisia peruskysymyksiä. Ja sitten samalla voi voittaa 2 leffalippua, joten jos kiinnostaa, niin go check it out. Mä tarvin myös toiseen asiaan apua, sillä mä haluaisin tietää, millaisia videoita mun kannattaisi tehdä, koska mä haluan tehdä siis sellaisia, just tällaisia vinkkivideoita, tällaisia niinku isosiskovideoita. Mun mielestä on oikeesti tosi kivoi. Ja mä itse katsoin aikaisemmin niinku vähän nuorempana tällaisia videoita aika paljon. Niistä sai tosi paljon informaatiota, niin mä haluaisin myös olla sillä isosisko,
ja tehdä tällaisia videoita, niin kertokaa tänne kommentteihin, mistä aiheesta pitäisi puhua seuraavaksi. Se voi olla ihan mikä vaan. Mutta joo, tällainen video tällä kertaa ja toivottavasti oikeasti oli hyödyllinen. Ja muistakaa laittaa peukut ylös ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Bye bye!